Terve vaan taas kaikille, se on Ruffets 964 täällä taas ja tänään me pelataan vähän Black Ops 3. Voitais pelata vähän multiplayeria ja joo. Kokeilepas tällä pelata. Tai hiivatin hyvä biisi. Onpa punainen, tätä mulla ei vielä ollut. Ennen mulla oli liila tää. Tai itse mun Spotify soitteli sillä tää biisi, tää helvetin hyvä biisi. Mitä mä en käytä, mä voin tehdä tähän tää mulla oli. Tuho. Ai niin, onko mä... Nyt alkaa peli. Ei vitsi, täällä on tuo robotti vastassa. Se on ärsyttää se ulti. Kokeillaan heti tällä vanhalla aseella. Joo, nyt mä tiedän tän. Tää on ihan hauska. On noihin jo hetket, tässä voi liukua. Nyt jää yksi. Saanut kyllä tappoa. Siten. Mistä? Nyt jää yksi. Pitää mennä pois keskeltä. Ja jännittää. Sain. Jäi. Joo, tää on paljon parempi kuin se paska, mitä mä käytin. Täällä saa enemmän tappoja. Tuolla sniperi, niin sitä ei tarvitse ampua. Nyt mä tappo. Jes. Just. Fuck this legend. 157 pink. Joo, tää kaattuu. Kaikki on paikka. Nyt tää meni. Vihdoin. Se meni varmaan 4 minuuttia. No niin, nyt mennään pelaamaan. Tää on hyvä kenttä. Miksi tää näyttää tältä? Ai niin, mulla on ne paskat asetukset. Ei mitään hajoamista äijä oo. Mä jännittää. Yksi jäi. Puhelimen netti kärrää. Syntyykö nää tänne? Nää on kaikki ihan perssissä. Oma. What? Melkein hyppäsin vaan kuolemaan. Tuolla on yksi äijä. Miksi meitä on vähemmän? Se oli oma! Jäi! Jäi! Yes! Ei! Hirveä huuto, kun saa yhden tapon. 4 tappoa, meikä ihan innoissa. Mä oon kehittynyt himona. Ainakin eilisen verrattuna. Eilen nimittäin ostin tän pelin ja latasin. Makso 60. Jos nyt joku sanoo, että miksi sä ostit Call of Duty PO 3, se vanhempi kuin sinä. Ei oo vanhempi kuin minä, mutta kuitenkin niin. Mä en niistä uusista kodeista tykkää ollenkaan. Ne on ihan samanlaisia ja maksaa 80. Ei helvetti! Miksi mä oon näin surkea? Jos pelata sniperillä, mutta kun mä haluaisin näille hyville asseille tai esim tällä, niin kehitykset ja kaikki. Olisiko uusi tappain tässä? Voi olla mahdollista jopa. Täällä on aina äijä. Missä se on? Missä se on? Missä? Ai se meni tonne. 2 minuuttia aikaa, se 4 tappoa. Tää ruveta pelaa tällä. Sitä 1. 2 tappoa. Oma.
10 tappo. Yhdestä tapostakin. Ja tähän voittoon mun puolesta voitais lopetella. Ja jos huomenna jaksan editoida ja kuvata videon, tulee zombi. Mä en oo sitä pelannut ollenkaan BO3. BO3 zombia. En oo pelannut siis ollenkaan. Mutta joo, kiitos kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti haluatte lisää BO3. Mä niin haluan pelata tätä. Mutta ei muuta tällä kertaa. Se oli Ruffets täällä. Näemme taas ensi videossa. Se on moikka moi! No tähän sanoo ennen kuin toi droppi alkaa, että kiitos ihan älyttömästi teille. Mulla on nyt 704 katselukertaa ja toi on mun mielestä ihan älytön luku, että jos miettii, että jos kaikki ihmiset laittaisi samaan tilaan, niin miten paljon niitä olisi, ketkä on kahdannut mun video. Ja nyt on 4 tilaajaa, joten kiitos aivan älyttömästi. Toivottavasti jaksitte vielä katsoa noita videoita. Ja se olisi nyt se droppi. Joten moikka moi!